joskus mulla on taipumus backswingissä mennä vähän nopeeksi, eli mun suunavaihto on vähän hätäinen. Niin mulla on tällainen reeni siihen, että mä laitan 5 palloa tälleen riviin. Ja sit mä lähden lyömään ne vaan niinku siitä rivistä hyvällä rytmillä ja tempolla. Se on mun mielestä tosi hyvä reeni siihen, että saa sen tempon rauhalliseksi ja hyväksi ja pitää hyvän rytmin swingissä. Mä näytän teille esimerkkimallin.